Morjesta päivää vaan kaikille. Tiedättekö te, mitä täällä tapahtuu? Joo, siellä Rendaa rupsuttaa vähän leffaa sitten, että meidän uusi, eli Trash-videon uusi tuotanto nimeltä Videocop. Ja se on tämmönen YouTube-sarja, ja se tulee 10.6. ensi iltaan sitten, tai mä en tiedä tuleeko se silloin YouTubeen, mutta ainakin silloin meillä on tuolla Niagarassa ensi ilta, että tää Videocophan on semmonen TV-sarja, missä tämmönen Jake kyttä 80-luvulta joutuu sitten tonne niin videonauhurin sisään, ja jokainen jakso tässä sarjassa on niin kuin erilainen genre-elokuvansa, ja sitten tässä just näkyy rendautuvan toi Lännenmies-elokuva, eli jakso 2 Länkkäri. Joo, mutta semmonen, että odottakaapa te, kuulkaa Videokoppia, mutta teidän ei tarvi enää kauempaa odottaa sitä, että mä alan unboxaamaan. Jes, sitähän te tulitte katsoa, eikä halpahintaista mainostelua. Mutta hei, kasa on, niinku ensimmäinen kasa onkin sitten lopussa. Nää on menossa kellariin, ja tossa on niinku 2 riviä enää jäljellä. Eli hienosti on tehty. 2, 4, 6, 8 laatikkoa on käyty tässä niinku season 2:lla sitten läpi. Hetkinen, oliko tää 5. vai 6. jakso? 6. jakso taisi olla. Joo, mutta ei se mitään. Kyllähän täällä matskua on, eli nää 2 kasaa ja sit noin 2 kasaa tuolla. Mutta mä poimin tähän nyt ne, mitä tänään käydään sitten. Ja hei, onhan mulla postissakin tullut uutuuksia, joten käydäänpäs postiuutuukset eka läpi. Nonni. Oi! Vittu, Krull ja näkymätön vihollinen, ai saatana. Okei, joku saattaa ehkä ihmetellä, miksi mä oon näin iloinen tästä, mutta siis tässä on niin kovat nostalgia-arvot meikäläiselle, että meikä on nähnyt tämän joskus niin kuin, tiedätkö, ihan vaahtosammuttimen kokosena, ja sitten mä niin kuin pitkään mietin, että mikä vittu se leffa oli, se semmonen vähän niin kuin Star Wars, mutta siinä oli vitusti pelottavampia monstereita, kuten tämmönen vuorimonsteri, vai mikä se nyt olikaan, mutta siinä oli semmonen lentävä vuori sitten, mutta niin kuin yleisesti tää ei ole vissiin kauhean arvostettu filmi, mutta oonhan mä tämän nyt isompanakin nähnyt sitten, DVD:hän löytyy, se on Suomessa julkaistu myös DVD:llä, ja ymmärtääkseni Blu-ray on julkaistu ulkomailla, mutta en ole sitä double dipannut, mutta niin kuin VHS mä en ole ikinä nähnyt kyllä myynnissä, ei tää nyt varmasti mikään harvinainen on, mutta niin kuin harvinainen mulle, ja oi vihdoinkin se on niin kuin sitten omassa hyllyssä, saatana, Krull ja näkymätön vihollinen, jos pidätte Lord of the Rings sun muista tämmöistä vähän fantasian puolisimmista skifi-elokuvista. No ei ole Lord of the Rings skifiä, mutta anyways, tajuatte mitä mä yritän sanoa. Niin kannattaa ehdottomasti tutustua Krulliin, kyllä. Ui. Sitten meillä on tämmönen diktaattori-elokuva, Rise and Fall of Idi Amin. Joo, en ole tätä ikinä nähnyt, mutta on kuullut, että tää on jotenkin ihme. Kova maineinen filmi, ja sitten oliko tää peräti leikkaamaton tämä Magnum-videon? En nyt mene kyllä niin kuin tässä vannomaan yhtään mitään, mutta niin kuin tässähän tää on, ja siis niin kuin ei mikään kauhean yleinen Magnum-videon julkaisu kyllä tämä Idi Amin sitten. Joo, se menee katselulistalle, ja sitten, ai saatana! Desperado ilman omaa tuntoa, directed by Julio Buchs, eli toisin sanoen Lucio Fulci. Se on ohjannut salanimellä tämmöisen länkkärin, ja kuulema on tosi hyvä. Minä en ole tätä nähnyt, mutta niin kuin, tämä on sikäli tosi hyvä hankinta, että nyt mulla on ymmärtääkseni kaikki Suomessa julkaistut Fulci VHS. Tietysti Suomessahan nämä niin kuin kovatasoisimmat kelat jäi kyllä sitten julkaisematta, että varmaan kovatasoisin, mitä täällä julkaistiin näistä, mistä Fulci nyt eniten tunnetaan, eli näistä splattereista, näillä oli New York Ripper, mutta niin kuin eihän siinä mitään katsottavaa ole, koska se on kaikki leikattu. Mutta tässähän on mielenkiintoinen westerni, ja on kyllä, kuulemma on ihan K-18 arvoinen. No, mene ja tiedä. Sekin lisätään katselulistalle. Ja oi. Sitten meillä on kuule ehtaa kovaa pornoa, saatana. Frekvensia Geten julkaisu. X-videofilm Jungle Blue. Ja eli siis Frekvensia Geten taisi olla ainoa suomalainen julkaisija näistä isommista julkaisista, mikä julkaisi niin kuin suomeksi tekstitettynä ihan ehtaa kovaa pornoa, ja siis niin kuin nimenomaan pornoelokuvia. Tämäkin on ihan oikea elokuva, eikä vaan niin kuin läjäkohtauksia. Tässä ilmeisesti joukkokunta menee johonkin viidakkoon, ja sitten ainakin
kun mä tuossa kaappasin sitä, näytti alkavan hyvin vauhdikkaasti, missä tämmönen korillapukuinen mies sitten on ottavassa päässä oraaliseksiä heti niin kuin 2 sekuntia nauhan alusta lähtien, että tota noin, niin se, siinä ei ainakaan aikailtu niin kuin ennen kuin mennään itse asiaan, ja hyvä niin. Mutta niin kuin nyt mulla on 4 näitä Frequency Getten X-julkaisuja, ja niitähän on julkaistu aika montakin kasettia. Että niin kuin jos löytyy näitä tämmöisiä purppuravärisiä kulmissa pyörimässä, niin laittelkaas mulle viestiä, meikä on kiinnostunut. Joo, mennään sitten unboxaamaan sitten. Joo, mulla on tässä tämmönen boksi, missä sanottiin jossain päin tossa, että kotimaiset. No joo, tää onkin mulle vähän haastavampaa, koska ihan suoraan sanottuna mä en oo kotimaisen elokuva järin iso ystävä, enkä mä niitä tunne kauhean hyvin. Mutta mä yritän parhaani. Joo, tämähän on kuulemma erittäin huono elokuva. Vesa-Matti Loiri on, tää on vähän niinku tämmönen Uuno-kopio. Ja ohjaus Ere Kokkonen, mies joka tykkää, joka mielestä niinku elokuva estetiikka on sama kuin teatteria katsoisi kyllä. Niinku ainakin ne muutamat Uunot, mitä mä oon nähnyt, niin voi vittu, ne on kyllä niinku siis oikeesti. Joo, mutta ilmeisesti tässä Vesa-Matti Loiri ja Simo Salminen, nämä on tämmöinen huijari kaksikko sitten, ja ne tekevät kaikkia hassun hauskaa sitten täällä ruudossa. Ja julkaisu vastaa Gerit, eli sama firma, joka oli vastannut Desperadon julkaisuista. Aivan varmasti, takuu varmaan, niin superhuippua kama. Ja sitten, ei saatana, vääpelikörpy, körmy, vittu, nyt ei jaksa selittää näistä mitään. Mä en oo elämässänikään nähnyt yhtä vääpelikörmy-elokuvaa. Ja siis niinku ihan suoraan sanottuna, mulla ei mitään himiksi aloittaa kyllä nyttenkään. Niin. Joo, siis tämmönen oikein niinku vittu 50-luvun peruja oleva tämmönen rillumarei niinku armeija farsi. Mä en tiedä, onko näitä enempää kuin nää 3 vääpelikörmyjä siis. Heittäkää viestiä, koska niinku mä en oikeesti tiedä. Joo. Ja ilmoitelkaa, kirjoitakaa oikein, kuinka hyviä on vääpelikörmy-elokuvat sitten, niin meikäläinen voi ehkä alkaa innostua katsomaan niitä. Sitten meillä on joku tässä tämmönen Mikko Niskasen filmi mun ymmärtääkseni, tietääkseni, oliko tää nyt se toi, joo, Mikko Niskanen pojat. Voi olla, että on joskus nähnyt, no, mutta mennään eteenpäin, kyllä se on ilmeisesti draamafilmi. Sitten meillä on Veturmiet heiluttaa. Tämä oli joskus tosi hyvä, muistaakseni. Mutta niin kuin tästä on kyllä niin kuin 1 000 000 vuotta aikaa, kun mä oon nähnyt. Ja voi Jesus, pojat on nuoria tässä. Santeri Kinnunen ja Samuli Edelman. Myöhemmin tekivät Vintiösarja ja paljon muita. Muun muassa Romanovin kivet sitten tuliko tämä Romanovin kivien jälkeen vai sitä ennen? En ole ihan varma. Ja sitten meillä on tässä pari Aki Kaurismäen elokuvaa, siis tarkoitan hänen veljensä Mika Kaurismäkiä. Ei kun toinen on Aki Kaurismäki ja tää on Mika Kaurismäki, mutta tää on, siis en ole nähnyt, mutta tää voi ottaa mielenkiintoisella, koska tässä on Robert Davi näyttelemässä tässä Amazon-elokuvassa ja Kari Väänänen, sehän ei huono näyttelijä sekään kyllä. Ah, ja Rae Dam Chon, okei. Okay. Joo, mistähän toi edes kertoo, en tiedä. Mennään eteenpäin. Sitten, voi vittu, voi vitu vittu, Kiljusen herrasväki. Siis oikeesti, onks tämmönenkin elokuva tehty? Aha, miltä vuodelta? 90. Näyttää kyllä ihan vittuun hauskalle, kyllä. Operaatio Kiljunen alkaa. Not bloody likely, let me tell you. Ja niitä on toinenkin! Ei jumalauta. Onks tää 81, eli siis 90 ja 81. Okei. Okay. En oo ikinä edes kuullu, että tämmösiä on tehty. Mutta niin kun, sille varmaan on syy, että miksi tämmösiä, tai mä en oo kuullu. Ehkä se, että mä en niin perusta kotimaisista filmeistä, mutta sekin voi ehkä olla, että nää on hirveetä katsomiskelvotonta kurapaskaa suoraan hevosen perseestä. Sekin voi olla se syy. Jees, hei, tää oli jossain aikaisemmassa leffassa, tää oli tää joku raiskausfilmi. Joo, käsitelty jo, ei käsitellä tuplaa, koska niinku, no joo, taas Mikko Niskanen nuoruuden savuta, tää on Kalle Päätalon perustuja, tää on varmaankin sitten todella laadukas tuotanto sitten, kuten esimerkiksi justiin tää
Tämä on ihan ensimmäinen tämä, mistä mä puhuin. Siis tämä, Niin mä hukkasin sen. Niin, siis Cliffaa hei. Niin kuin laadukkaita tuotan, kotimaisia elokuvia, niin siinä on varmaan niitä kaksi. Mennään. Joo, ystävät, toverit. Näyttääpä tylsältä. No, 90. Aika paljon niin kuin tommosia 90-luvun alun tota, suomalaisia filmejä. Tässä on tietysti leffa, mikä ei varmasti esittelijä kaipaa, eli siis Talvisota. Ja pitkä kuin mikäkin. 3 tuntia 11 minuuttia. No siinä on paljon katsottavaa. Paljon sotakohtauksia. Ja olihan siinä, taisi olla Suomen kallein filmi silloin, kun se tuli. Sitten meillä on joku tämmönen. Amerikan raitti. Okei. Joo. 89 vuotta. Onks tää vähän niinku tämmönen seksikomedia? No niin, sehän voi ollakin hauska. Jörn Donner. Okei. Lauri Törhönen. Joo. Porttikielto taivaaseen. Onko tämäkin suomalainen film? Onpas täällä paljosta pintaa. No se on ainakin hyvä puoli suomalaisissa filmeissä, että niissä ei ainakaan ujostella näyttää vähän tissiä ja pyllyäkin. Niin tota, no, ja joskus miesten mulkkujakin päästään näkemään näissä ainakin paljon useammin kuin esimerkiksi amerikkalaisissa vastaavissa komedioissa. En mä tiedä, onko tämä draama, erotiikka. No niin. Ehdottomasti katselulistalla menee se. Sitten liian iso keikka. No niin, tässähän on paljon hassuja tyyppejä. Funny Films Oy, onko tämä oikein Spede Pasasen tuotanto? No ainakin ohjaus Ere Kokkonen. Ja sitten Aake Kalliala, Vesku Loiri, Hannele Lauri. Ja kukas tämä oli tämä yksi äijä? Se on ainakaan tuttu näissä Uno-filmiissä. Mutta joo, tähän aina puhekuplaa myöten näyttää kyllä todella ratki riemukkaalta filmeltä. Onko näissä mitään arvoa? Niin kun, siis tietääkö joku? Niin kun mulla ei mitään, siis ei todellakaan tuu niin kun näitä mitään kauheasti, niin kun, siis puhun nyt kotimaisesta. Niin ei nyt ihan liikaa tuu kyllä vastaan, että niin kun, onkohan tuossa jotain niin kun tosi ylitse muiden arvokasta. En tiedä, go figure, mutta jos joku tietää, niin heittäkää messagea. Pariisi odottaa. Matti Ijäs, taas tuttu nimi, ja Otto Donner, who the hell is that? Joo, hyvä, onks tää vähän tämmönen niinku, komedia, ilmeisesti, komedia, trilleri, pyssyjä ja kaikkea, vau. Ja sit tää näytti mielenkiintoisen, Insiders, ja tästä mä oon joskus jopa kuullutkin, elikkä tää on tämmönen joku skandaalifilmi, fantasiafilmi Oy-tuotantoa, ja tässähän niinku on jännitys, erotiikka, ja tässä on ilmeisesti hyvin paljon paljasta pintaa kyllä niinku. Joo, jostain mä oon lukenut tästä ja saan just nämä edellä mainitut asiat, missä on sanottu. Alright, siinä oli eka laatikko kotimaista ja nyt toivottavasti päästään vähän semmoiseen asiaan, mistä mä tiedän enemmän. Hyi, näyttääpä Egmontille. Joo, mennään, aletaan perkaamaan tästä. Ohjelmoitu tappokuna, huippufilmi. No ei nyt huippu, mutta niin kuin ihan hyvä skifi-toiminta, peräti leikkaamaton, vaikka tämä on kyseessä on melko verinen elokuva. Ihan hyvä, kannattaa katsoa, jos et ole nähnyt. Tupla kappale löytyy jo hyllystä, ei perehdytä niihin niin kauheasti. Samoin kuin Kevin Costnerin Tony Scottin elokuva, ihan ok, kostotrilleri, kannattaa katsoa, jos et ole nähnyt. Ja sitten loistava karatemestari. Eli Fabrizio De Angelixen ohjaama leffa, eli Larry Ludman salanimellä. Siis niinku huonompaa Karate Kid-kloonia saa kyllä niinku ihan oikeasti hakea. Että jos haluatte niinku haukkoa henkeä huonoudelle, niin tässä on kyllä niinku oiva tilaisuus siihen. Ja tästä on tullut jopa kakkososakin, mikä on jopa julkaistu myös Suomessa. Ja se on ihan yhtä lailla heikko tekele kyllä sekin. Joo. Sitten meillä oli taas tanskalaista seksikomedia. Tääkin on käsitelty, se on tuplakappale, se on jo. Ja samoin kuin tämä punainen rupi. Otetaan nämä kaikki niin kuin kerralla sitten. Tässä oli näitä enemmänkin näitä tanskalaisia. Jepa! Eli mä kaivoin tästä nyt kaikki. Näitä oli yllättävän paljon näitä tämmöisiä tanskalaisia seksikomedioita. Eli aina joku on sängyn laidalla, punainen rubiini. Ja sitten siinä hammaslääkäri sängyn laidalla, rehtori sängyn laidalla, ilman rihman kiertämään. Ja olipa kerran sänky, masurkka sängyn laidalla ja pukki sängyn laidalla. Joo, että nämä kai vissiin nauttii jonkin sortin kulttisuosioon nämä elokuvat.
Ja siinä niitä on. Onkohan noita lisää? En tiedä, mutta siis en ole ensimmäistäkään nähnyt näistä. Mä en osaa mitään sanoa näiden hauskuudesta ja niin muista hienoista avuista sitten. Mutta niin kuin kyllähän niin kuin ihan mukava kokoelma tää on. Siis niin kuin hienot, mä tykkään näistä näiden yhtenäiset kannet sitten näille kaikille. Että siinä olisi sitten, jos jotain kiinnostaa, kyllähän noin nyt varmaan kuuluu jonkin sortin yleissivistykseen katsoa noin. Ne pitää itsekin katsoa sitten. No, sit vei eteenpäin. Tässä oli meillä joku tämmönen heikkopäisten hiihtokoulu. Ja tää on poliisiopisto Paul Maslanskyn tuottajan joku uusi yrittänyt tehdä samanlaista hittiä, mutta niin kuin mä en ole ikinä kuullutkaan tästä, joten niin kuin, tää ei välttämättä ole ihan niin kova menestys ollut kuin poliisiopisto. Ski Patrol. Sitten. Tää olisi ihan yhtä hyvin voinut kuulua tuohon tanskalaisten seksikomedioiden sarjan nimensä puolesta. Mekot lentää meno maittaa. Eli onko tääkin joku tämmönen tuhmistelukomedia sitten varmaan. En tiedä. Zapped Again. 14 vuotta ikärajaa, joten ei varmaan mitään ihan älyttömän roisia meno ole luvassa sitten. Ja taas jälleen kerran tääkin olisi voinut sopia. Leikitäänkö lääkäriä nimellään noihin? No onpas täällä nyt kyllä tämmösiä vähän heko elokuvia sitten. Mennään nopeasti eteenpäin, ettei tässä mene taas koko iltaa. Sitten joku tämmönen mieletön keikka. Okei. No ei sano mulle mitään, mutta niinku... No ainakin tää ikäraja 12 ei oo semmonen, mikä lupaa ihan kauhean kovaa setti. No. Sitten meillä on tässä Mr. Destiny ja sitten on James Belushi pääosissa ja Kim Basinger, oliko se siinä? Joo, eli ilmeisesti joku tämmönen kaikki joku samanlainen komedia homma sitten. Sitten meillä on joku tämmönen Tapa minut, Val Kilmer elokuva. Joo, Kill Me Again. Ei ole tuttu tämäkään, ei ole tuttu. En ala sitten sen enempää lässyttelee, jos en mä tiedä niitä. Ja Walter ja Carlo Amerikassa. Ketä vittuja on Walter ja Carlo? No, ei ainakaan semmosia ihmisiä, mitkä olis mulle kauhean kiinnostavia tai tuttuja kyllä. No, on Tony Curtis on siinä. Tässä tulee Köpiswise, okei. Okay. Siis mitä, onks tääkin tanskalainen film? Joo. Tony Curtis tanskalaisessa elokuvassa. Okei, joo, aika mielenkiintoista, joo. Selvä. Sitten Martin Sheen, Kylmä rintala, jonkin sortin kylmän sota-elokuva. Sitten tämmönen agenttifilmi Pohjois-Amerikassa toimivien vakioijien pääkaupungista, Vancouverista. Ja sitten vielä yksi leffa. Ai. Minä ja pikkuveli. No tääkin olisi voinut sopia siihen. Okei. Tämähän jatkaa. Ilmeisesti tää kertoo sitten Me and Him. Tää kertoo sitten taas miehestä, minkä kulli alkaa puhua. Sitten varmaan nähdään joukko ratkiriemukkaita kohtauksia. K-16 ikärää. Tässä on varmaan paljon tuhmia juttuja. Hehehe. On siinä aika isoja bosia takakannassa. Joo. Joo. Tämähän on vähän niinku se filmi, missä se pillu alkaa puhua. Niin Chatterbox, mutta niinku tässä vaan on sitten kulli. Joo, nehän on kyllä tunnetusti nämä tämmöiset hekohekottelut filmit, niin ne on tosi hauskoja. Jees. Mutta hei, siinä oli nämä laatikot sitten, oli tässä ja sitten viimeiseksi, mutta ei vähäisemmäksi. Supersäkki! Supersäkki! Saakeli! Täältä se tulee ja hei, tällä kertaa meillä onkin tämmönen... Kaksi elokuvaa käsitellä. SS-erikoisosasto. No miksi just nämä kaksi? No kuten huomaatte näistä kansikuvista, että niinku näillä on aika paljon yhtäläisyyksiä. Elikkä nämä on saman... ihme suomalaisen äijän tekemiä hienoja, erittäin laadukkaita maalauksia, kuten kuvasta näkyy. Siis nyt antaa kuvien puhua puolestaan oikeasti. Siis, okei, sä meet videovuokraamaan, sä otat tämän käteen.
Joo, voisin vuokrata tän elokuvan. Tai sitten tän. Ai saatana, tää on tämmönen. Ui ui ui, tää on vähän niinku tämmönen Indiana Jones. Tää kyllä näyttää tosi hyvältä. Tosi hyvältä. Tänä vuokratatte. Ja takakannessa tässä oli tänne ilkeästi joku nakertanut sieltä palasen pois, mutta mä en oikeastaan usko, että siinä on mitään tästä poikkeaa, vaan siinä on ihan täsmälleen sama tiedote. Video Time ja Tricks Video Oy osastosta osoitteesta ja niin ja ne. Ei mitään kauhean kiinnostavaa. En tiedä, miksi tämmönen joku on sitä nakertanut sen pois, mutta niin kuin kuitenkin. Ja tässä lukee, elokuvan raat kohtaukset on sensuroitu. Kuitenkin näemme, mitä elämä todella oli vankileirin. Ja ilmeisesti niin kuin ei edes ole. Mä oon siinä uskossa ollut, että tää, siis suomalainen julkaisu tästä, näitähän on kahdella eri kansilla, mulla on se toinenkin tuo hyllyssä, niin kumpikin versio on leikkaamaton kyllä, että en tiedä sitten, että miksi ne on niinku kirjoittanut sitten tommonen, että raat. Ja onpa se niinku järkevää kirjoittaa, että okei, hei, tää on leikattu. Niinku, tässä oli raakoja kohtauksia, mutta me leikattiin ne pois. Joo. Mutta niinku, siis siksi halusin nämä nyt katsoa, näyttää supersäkissä, koska paitsi nämä ovat esteettisesti aivan mahtavia, mahtava hienoja kansia ja näitä kannattaa kyllä, niin kuin, tarvii, se on mun tarkoitus kerätä kyllä niin kuin koko sarja. Mutta jokainen näistä Video Time-julkaisuista, missä on näitä tämmöisiä maalauskansia, on myös niin kuin todella harvinainen, että niin kuin jos näkyy kirppiksellä, niin kerätkää ihmeessä talteen, vaikka teitä ei tämä tämmöinen hyvin omintakeinen kansien maalaustyyli ehkä niin kauheasti houkuttelisikaan. Jes. Mutta hei, siinä nämä kaikki tällä kertaa sitten ja palataan taas parin viikon sisään taas asioihin. Joo, kiitoksia katsojille. Let's see you. See you. Ei vaan. Du.